Kiitoksia, Saku. Kiitän myös edellistä puhujaa, Philip Seymour Hoffman. Kiitoksia. Magnolia oli hyvä elokuva. Sanotaan, että näyttelijän elämänkaaren voi kertoa kolmessa lauseessa. Kuka tuo on? Ai, tuossa se on taas. Ai, se elää vielä. Mä oon nyt siinä keskivaiheessa. Siksi mä olen täällä. Näin kuulemma sanoi joku Leif Wagerille, joku nainen istuttua hänen viereen ratikassa. Ai, sä elät vielä. Valitettavasti. Tämä ei ole se syy, miksi minä olen täällä, vaan itse asiassa se on tämä. Minä olin desakralisaation aihe, mutta mä olin otsikoinut sen myös toisella tavalla. Sen nimi on Melankolian henki. Tämä työ on Albrecht Dürerin Melankolia vuodelta 1514. Ja keskiajan kuulisimmassa terveysoppaassa Regimen sanitatis salernitatum kuvaillaan melankolisen ihmisen oireita tähän tyyliin. Hänellä on musta iho, enkelillä on hyvin mustat kasvot, vaikka se ei tuossa näy, nopea pulssi ja ohut virtsa. Hän on murheellinen, aina väsynyt ja huolissaan. Hänen vasen korvansa vihloo ja soi. Hänen röyhtäisynsä ovat happamia ja vetisiä, ja hän sylkee usein. Tämä johtuu siitä, että tähän aikaan lääketiedettä hallitsi niin sanottu humoraali, eli ruumiin neste, lääketiede. Ja näitä nesteitähän oli siis veri, lima, keltainen sappi ja musta sappi. Ja ihminen, joka sairastui melankoliaan, hänellä oli liikaa mustaa sappea. Ja jos ihminen oli terve, nämä nesteet olivat tasapainossa. Mutta näillä sairauksilla oli myös erilaisia muita elementtejä. Melankolian elementti on maa ja sen kvaliteetti on kuivuus. Siksi enkelillä on päässään vesikrasseista ja leinikeistä tehty seppele parantamassa siis melankoliaa. Hänen takanaan voimme nähdä taulukon, jonka nimi on Tabula Ioves, Jupiterin taulukko, joka oli maaginen taulukko keskiajalla. Siinä kaikki luvut päättyy tässä taulukossa numeroon 34, joka on hänen ikänsä toisinpäin 43. Kun hän teki tämän kuparityön. Tässä on ilta, sen me tiedämme siitä, että tuolla vasemmalla on lepakko, joka attribuoi iltaa tässä maalauksessa. Lepakon sisällä lukee melankolia yksi tai melankolia ja minä. Taidehistorioitsijat eivät tiedä kumpi se on, ykkönen vai minä. On mahdollista, että se on minä, koska hän kaiversi tämän työn vuonna, jona hänen äitinsä kuoli, hän eli onnettomassa lapsettomassa avioliitossa ja niin edelleen. Mutta enkelin pää, joka nojaa hänen käsiinsä, ei kerro ainoastaan melankoliasta, vaan termistä nimeltään agedia. Ja se on nimeltään hengellinen tylsyys. Kyvyttömyys kohottaa sielu Jumalan puoleen. Ja se oli ja sitä pidettiin melankolian pahimpana muotona. Tämä Dürerin työ syntyi keskiajan ja renesanssin murroksessa, eli silloin kun kristillinen maailmankuva romahti. Sitä voidaan pitää siis aatehistorian suurimpana murroksena. Sen jälkeen maailma ei ole enää ollut sama. Silloin syntyi ja sen jälkeen syntyi yli-ihmisteoriat, joista kuten rakas kansallisfilosofimme Fricht kirjoitti, että yli-ihmisteoria on valitettavasti, tai kun rationaalinen ihminen syntyi ihminen, jonka vapaata tahtoa ei oteta huomioon. Vapaa tahto voi tahtoa myös sitä, mikä on pahaa. Ja yhteiskunnalliselle tasolle laajennettuna tämä tarkoittaa sitä, että sivilisaatio ei tarkoita laadullista parannusta. Mikä me voidaan todeta, jos me katsotaan viime vuosisadan historiaa, 1900-luvun historiaa, joka oli siis maailman historian verisin ja julmin vuosisata huolimatta demokratiasta, sivistyksestä ja tasa-arvosta. Ja kun tämä tapahtui silloin 1500-luvulla renesanssin aikaan, tapahtui se, että katolinen kirkko menetti valtansa, hyvät teot eivät johtaneet taivaaseen, miksi siis olla antelias?
Kaksi vahvaa aatteellista tekijää hävisi yhteiskunnasta silloin, luostarilaitos ja ritarilaitos. Ihmisillä ei ollut enää mitään, millä pyrkiä korkeimpiin päämääriin. Siispä tämä renesanssin alku oli myös vanhan maailman loppu. Ihmiset masentuivat ja ahdistuivat. Johan Huitzinga, historioitsija, on kutsunut renesanssia toiseksi syntiin lankemukseksi. Koska silloin ihminen viimeistään käänsi katseen ainoastaan itseensä. Syntyi ihminen, joka nauttii itseään ja lopulta jumaloi itseään. Keskiajan ainut kysymys kaikissa toimissa oli ollut, mitä Jumala tähän sanoo. Dürer kuvaa siis modernin ikävystymisen synnyn, jonka vaikutuksesta maailma vähitellen jäätyy. Ja nyt on kysymys, elämmekö me toisen vuosituhannen toisella kymmenellä samassa tilanteessa kuin Dürer. Me tiedetään, että viime vuosisadan poliittiset vallankumoukset eivät aiheuttaneetkaan kovinkaan paljon muutoksia. Mutta me tiedetään, että vallankumous, joka toteutui, jonka keskellä me elämme, alkoi Piilaaksosta, joka on mullistanut koko meidän yhteiskunnan ja kulttuurin. Me tiedetään, että meillä on uhkakuvia, ilmastonmuutos, saastuminen, väestöräjähdys ja niin edelleen. Ja osa ihmisistä meidän aikana kärsii Dürerin enkelin oireista, koska he eivät pysty käsittämään enää, missä ja miten täällä pitäisi elää ja olla. Melankolian toinen nimi on ehkä nykyään depressio, syvä depressio. Ja depressio on aina reaktio sietämättömiin olosuhteisiin. Ja koko kulttuurilla, koko tällä meidän kulttuurilla on vaikutus siihen, miten meidän mieli viihtyy ruumiissa. No renesanssin jälkeen kehitys on jatkunut. Sillä lailla, että meidän katse itsemme on syventynyt yhä vain enemmän, ja nyt on tullut kolmannen syntiinlankeemuksen aika. Kutsukaamme sitä nimellä hengellisen muistin menetys. Detrimentum memoria spiritualis. Ja sen seurauksena moderni ihmisen keskeisin ongelma on desakralisaatio. Eli elämän pyhyyden kieltäminen. Tämä desakralisaatio ulottuu kaikille elämän alueille ja yhteiskunnan. Se muokkaa meidän aikakäsitystä. Me ei pystytä enää erottamaan profaania ja pyhää aikaa. Tähän muistaakseni eräs kirkko lanseerasi tämmöisen lauseen, että ilman pyhää on vain arkea, joka on sinällään hyvä lause. Se koskee arkkitehtonisia tiloja kaupungeissa. Me emme enää ylitä pyhän kynnystä kaupungissa. Kaikki tila on samaa, jatkuvaa. Se tuhoaa kulttuurilta ja taiteelta sen syvintä merkitystä. Se tuhoaa niitä merkityksiä, sitä taiteen ainutta merkitystä, mikä sillä on, jonka mä kerron myöhemmin. Pahin siinä on ehkä se, että jos kärsimykseltä ja kuolemalta riistetään pyhyys, niistä tulee hirviöitä, joita vastaan meillä ei ole aseita. Se johtuu taas siitä, että uskon luoma yhteinen perusta on murtunut. Muistan, kuinka haastattelin Terhokodin johtajaa, kun olin menossa puhumaan Terhokodin 20-vuotisjuhlaan, ja kysyin, että mitkä on ihmisen viimeisiä toiveita. Hän sanoi, että niitä on monenlaisia, mutta kukaan ei ole vielä koskaan sanonut, että kun pääsisi vielä takaisin toimistoon. Mutta olisi ihan kiva syödä perheen kanssa, tai kävellä metsässä, tai lukea kirja. Sitten, kun rupeaa puhumaan uskonnosta, tai uskosta, tai Jumalasta, tulee aika nopeasti jonkinnäköinen piikki jostain suunnasta. Aika kovan piikin mulle löi Arto Nyberg aikoinaan, ollessani hänen ohjelmassaan, ja oli tapahtunut Jokelan surmat. Koska sitten jos näistä asioista puhuu, niin jollekin tulee mieleen, että no hän varmaan sitten pystyy vastaamaan kaikkeen. Ja yhtäkkiä hän kysyi multa suorassa TV-lähetyksessä, miksi se tapahtui? Miksi Jumala ei tullut väliin? Onneksi oli lukenut munkki Serafimin kirjan Vapaus, joka on loistava kirja, jossa hän vastaa, että, ja minä pystyin siinä vastaamaan juuri sen luettuani, että kuinka usein me ihmiset toivomme jumalallista väliintuloa, kun me teemme pahaa. Me emme odota räjähtävämme kappaleiksi, kun me valehtelemme, vilpistelemme. Ei, silloin se unohtuu se asia.
mutta se kysymys nousee, kun tapahtuu joku hirvittävä terrori-isku. Pahuuden mittakaava on iso. Se on niin iso, että siihen mahtuu kaikki. Uskontotieteilijä Mirka Eliade kirjoitti, että uskonnoton nykyihminen on valinnut traagisen olemisen tavan, koska seksuaalisuudelta, työltä, leikiltä, ravinnon nauttimiselta on kadonnut pyhyys. Ja kun niiltä katoaa pyhyys, niiltä katoaa henkinen merkitys ja todellinen inhimillinen ulottuvuus. Ja ihminen, joka on täynnä kieltoja ja torjuntoja, jolla hän yrittää ravistaa pois menneisyytensä, hän ei pysty, koska tähän seuraa menneisyys, josta hän on luopunut. Ihminen pyrkii tyhjentämään itsensä uskonnollisista merkityksistä, mutta ei kykene, koska on uskonnollisen ihmisen homo religios jälkeläinen. Nykyihminen on pyhän häviämisprosessin lopputulos. Ja koska ihminen on kokenut tarvetta kokea itsensä täydellisen vapaaksi, hän on luonut uudenlaisen ajattelutavan ja on syntynyt uudenlainen ihmistyyppi, josta mä puhun uusimmassa kirjassani. Tämä on homo fluctuaris, kelluva ihminen, joka on tahtoen tai tahtomattaan irti uskonnosta ja kaikesta klassisesta sivistyksestä. Nykyään Amerikan yliopistossa puhutaan Homeroksen murhaamisesta, koska Star Wars on ihan yhtä kätevä hyvyyden ja pahuuden käsittelemisessä. Homo fluctuaris kelluu tiedon valtameressä, uskaltamatta sukeltaa syvyyksiin, koska hän pelkää sitä ja hän pitää sitä turhana. Ja kelluessaan hän kuvittelee olevansa vapaa, mutta ei voi olla, koska sakraali, pyhä, on aina ihmisen ja vapauden välissä. Tällaisen ihmisen tietoisuutta hallitsee populaarikulttuurin arvot ja sisällöt, erilaiset kaupalliset vertaisryhmät, nopea tieto, joka päivittyy lähinnä internetistä ja lehtien sivuilta. On mielenkiintoista, miten paljon ihmiset on valmiita panostamaan uraan ja harrastuksiin, ja miten vähän ihmiset on valmiita opettelemaan tullakseen paremmiksi ihmisiksi. Tosin sitäkin on nähty tänä esimerkkejä. Ja sanoilla synti ja katumus on siis hyvin mitätön painoarvo yhteiskunnassa, niin kuin kuulimme Sveitsissä, mutta Sveitsi on nyt ehkä luku sinällään. Kaikki ehkä muistaa elokuvan Kolmas mies, jossa Sveitsistä puhutaan tähän tyyliin. 400 vuotta demokratiaa. Mitä Sveitsi on meille antanut? Orson Welles vastaa. A cuckoo clock. Jos ihminen ei tunne muutoksen tarvetta, ei tunnista sanoja synti tai katumus, hän ei luultavasti koe myöskään tarvetta muutokseen. Ja se on se piste, johon ihmisen kehitys usein pysähtyy. Ihminen on edelleen Faustus. Faustus tarkoittaa onnellinen. Mutta hän on ihminen, joka uskoo, että pääasia tässä elämässä on onni. Ja että tuo onni on valtaa, aistinautintoa ja tietoa. Mutta tieto, joka on nykyaikana niin fragmentoitunut, on menettänyt arvonsa ja luotettavuutensa. Ja ainoastaan tuota tietoa jalostamalla meillä on mahdollista palauttaa tiedolle sen arvo. Mutta hengelliseen laiskuuteen sairastunut ihminen ei pysty jalostamaan sitä. Tämä johtuu osittain siitä, että meidän yhteiskuntamme ei enää, eikä maailma enää, tunnusta arvopohjasta kulttuurikäsitettä. Hyvyyttä, kauneutta, totuutta. Koska nykyään kulttuurina pidetään kaikkea ei-geneettistä informaatiota. Myös pahuus, rumuus, valheellisuus. Ja koska se tuottaa parhaiten, se nousee pinnalle ja siitä tulee hallitsevaa. Se me voidaan nähdä koko meidän populaarikulttuurissa, TV-elokuvissa, elokuvissa, lehdistössä. Lehdistön viihteellistyminen sillä ajatuksella, että ihmiset ei jaksa keskittyä, ruokkii sitä, että ihmiset ei jaksa keskittyä. Tässä kohtaa on nyt hyvä sukeltaa taiteen merkitykseen. Taide on ennen kaikkea hengellisen transformaation väline. Luvallinen ja voimallinen väline ihmisen muuttamiseen. Se taide muokkaa ennen kaikkea meidän henkistä, sielullista rakennetta. Se kuohkeuttaa sieluja ja valmistaa meitä kuolemaan.
vie sille kynnykselle seisomaan, totuuden kynnykselle, niin kuin nobelisti Thomas Tranströmer kutsuu, jonka jälkeen meillä ei ole tietoa, jolla me ei haluta mennä katsomaan, mutta on ihan hyvä valmistautua siihen. Kreikan sana katharsis merkitsee puhdistautumista, ja voimakas taideelämys voi tuottaa katharsiksen, eli puhdistautumisen. Huomatkaa, katharsis, puhdistautua. Sen kokeminen saattaa muuttaa meidät. Todellinen taide on aina valossa käymistä. Se voi sysätä meidät liikkeeseen kohti hyvyyttä, muuttaa koko elämämme. Ja viihteen ja taiteen ero on juuri tuossa sanassa katarsis. Viihde ei koskaan pysty tuottamaan sitä. Se tarjoaa pintapuolista tunteiden kuljetusta. Se kyllä liikuttaa meitä, mutta se ei tuo vaaraa eikä mysteeriä. Jos vaara ja mysteeri puuttuu taiteelta, se on viihdettä. Luovuus on merkitysten luomista, asioiden näkemistä ja niiden muokkaamista merkitykselliseksi. Taiteilijan tehtävä tässä yhteiskunnassa, mikä se voisi olla? Pysähtyä, katsoa tarkemmin ja kertoa näkemänsä, välittää näkemänsä ihmisille, niille, joilla ei ole aikaa, halua eikä kykyä katsoa. Ja loppujen lopuksi vuosia teatterissa työtä tehtyä, niin olen tullut siihen tulokseen, että taiteen merkittävimmät ja polttavimmat kysymykset on loppujen lopuksi oman tunnon kysymyksiä. Kautta aikojen, enkä viittaa nyt itseeni, kautta aikojen mestariteokset on syntynyt vain ja ainoastaan, kun taiteilija on kamppailu moraalisten ihanteiden tulkitsemiseksi. Näiden moraalisten ihanteiden valossa ja niiden poltteessa on syntynyt ne taideteokset, jotka elää kautta aikojen ja yhä edelleen elävöittää meitä. Taiteilijan rasittavia ja uuvuttavan tehtäviä on puhtaasti moraalisella alueella, koska häneltä vaaditaan vilpittömyyttä, rehellisyyttä itseään kohtaan ja sitä kautta yleisöä kohtaan. Ei voi toimia jollakin elämänalueella väärin ja jollakin oikein, koska elämä on kokonaisuus, niin kuin ihminen. Ihmisen tehtävä on tiedostaa itsensä eettisesti ja moraalisesti, ja se on taiteen meille tarjoama mahdollisuus. Ja Jumalan voi käsittää vain uskon ja luomisen kautta. Dürerin Melankoliossa on yksi piirre, joka tuo lohtua. Tuo puttoenkeli, huoleton kekseliäs lapsi, joka edustaa melankolian positiivista puolta, luomisvoimaa. Kuten Wagner sanoi, en ymmärrä kuinka todella kenenkään onnellisen ihmisen mieleen tulisi tehdä taidetta. Ja Aristoteleen mukaan musta sappi kärventää jokaista ajattelevaa ihmistä. Tarkovskin Uhri-elokuvassa on kohtaus, jossa nuori nainen saapuu kirkkoon Pohjois-Italiaan. Siellä naiset on rukoilemassa lapsettomuuteen neitsyt Mariaa. Suntio tulee hänen luokseen ja kysyy, mikset polvistu. Nainen vastaa, en pysty. Mikset, kysyy suntio. Et halua. Haluat olla onnellinen, eikö? Nainen sanoo, kyllä haluan olla onnellinen. Suntio vastaa, miksi? Kun on niin paljon muutakin. Kiitoksia.